Tervetuloa jälleen Cafe Raamatun pariin. Vieraanani tänään on valtiotieteen ja kasvatustieteen tohtori Tapio Puolimatka. Tervetuloa. Kiitos. Sinä työssäsi olet kasvatuksen teorian ja tradition professorina Jyväskylän yliopistossa ja olet tutkinut paljon ihmisen kasvattamista ja kommunikaatiota ja kaikkea tätä, mitä liittyy, ja myöskin nyt viime aikoina erityisesti perheen, avioliiton ja lasten kysymyksiin. Niin mistä sinun mielestäsi, Tapio Puolimatka, johtuu se, että me elämme nyt aivan jonkinlaisessa uudessa ilmapiirissä tässä Suomessakin? Viittaan nyt esimerkiksi tähän Aki Ruotsalan Porin Jatsin johtajaksi valitun kaverin saamiin potkuihin, jotka perustuivat, kun asiaa hiukan kaivelee, niin vain siihen, että hän oli sanonut, että hän ei voi kiistää sitä, että kun vuonna 2011 oli tämä kuuluisaksi jäänyt Anni-kampanja, jossa eräs tyttö kertoi, että hän tulee niin kuin tämmöiseltä homoseksuaalista taustalta, mutta hän on nykyään niin kuin heteroseksuaalisessa suhteessa ja hän koki niin kuin, että hän on niin kuin vaihtanut tällä tavalla ikään kuin suuntausta, niin hän joutui hirvittävän painostuksen kohteeksi ja ne, jotka ovat tehneet videon hänestä, niin aivan hirvittävän kampanjan kohteeksi. Ja nyt Aki Ruotsala oli sanonut, että ei hän voi kiistää tämmöisen ihmisen kokemusta. Ja noin, jos ajattelee, että lukematon määrä ihmisiä kertoo tässä meidän ajassamme kääntyneensä heteroseksuaalista suuntauksesta homoseksuaalisen. Sitten jos joku kääntyy päinvastoin, niin on vaikea ymmärtää, miksi siitä pitäisi tulla aivan hirvittävä niin kuin huuto ja tämmöinen syyllistäminen, joka johti tämän Aki Ruotsalan tapauksessa, vaikka hän aivan ilmeisesti, kun kuuntelee hänen puheitaan ja kuinka hän pyyti jopa anteeksi, jos hän on loukannut jotakin televisiossa aivan murtuneella mielellä aamutelevisiossa, niin mistä tulee tällainen valtava viha ja tällainen sietämätön suvaitsemattomuus ihmisiä kohtaan? Nythän Porin Jats esimerkiksi sanoi, että he ovat niin kuin syrjimättömyyden puolella ja siksi heidän täytyy tehdä tämä syrjintä. Niin he eivät sanoneet siis tätä loppua, mutta sehän on ilmeistä, että he syrjivät Aki Ruotsalaa, jotta he voisivat olla syrjimättömyyden puolesta. Nyt sinä olet tätä kasvatustiedettä ja valtiotiedettä tutkinut, niin mikä on sinun selityksesi tälle ilmapiirille, jossa ei saa enää ilmaista itseään vapaasti, jotain tiettyä näkemystä, edes näin viatonta, että minä en voi kiistää niiden ihmisten kokemusta, joilla on tämmöinen niin kuin kääntymyskokemus. Ja jos sinä teet sen, niin siitä seuraa aivan hirvittävä vihakampanja. No oikeastaan tässä olisi ehkä paras vedota pikkusen uskontotieteeseen, koska uskontotieteessähän on päässyt valolle tämmöinen tutkimussuunta, joka korostaa sitä, että jokainen ihminen, jokaisella ihmisellä on tämmöinen jumalvaisto tai jumaltaju. Ja esimerkiksi Jesse Bering sanoi, että hän jumaltajuun, niin kuin hänellä, hän on ateisti itse, niin, mutta hän tutkijana sanoi, että siihen sisältyy tämmöinen taju tai kokemus tulevasta Jumalan tuomiosta. Ja nyt mä luulen, että näiden reaktioiden taustalla on siis, tämän vihareaktion taustalla on se, että kun ihmiset ponnistelee torjuakseen tämän jumalatietoisuuden, ja ihmiset ponnistelee voidakseen torjua sen tiedon, että he joutuu Jumalan tuomittaviksi synneistään, niin sitten kun joku muistuttaa niistä synneistä, niin se seuraus on sama kuin mikä tapahtui Kristukselle, että ihmiset tappo täysin viattoman ihmisen, joka vaan, niin kuin Jeesus sanoi, että koska hän kertoo paljastaa heidän syntinsä, niin ne vihaa sitä valoa niin paljon. Mä luulen, että se on se oman tunnon, oma tunto tulee raastavana kostajana ihmiselle ja se ei kestä sitä.
siitä tulee tämä totalitaristinen seuraus. Niin, että on ikään kuin tämmöinen totalitaristinen, siis tämmöinen pakkovaltaan ja yksinvaltaan perustuva ideologia, jolle sun pitää ikään kuin antaa kunniaa. Niin kuin vanhan testamentin Danielin kirjassa oli se diktaattori, jonka edessä piti kaikkien niin kuin polvistoja palvoa häntä ja ei saanut ketään muuta rukoilla, niin sitten Daniel kuitenkin rukoili ja joutuu siitä hirvittäviin seurauksiin, niin samalla tavalla tämä ideologia vaatii ehdotonta ja jopa virheetöntä kuuliaisuutta. Tarkoitan tällä sitä, että nyt esimerkiksi ruotsalaisen tapauksessa, niin hän ei saanut myöskään sen prosessin aikana, hän ei päässyt selittämään, mitä hän todella uskoo ja tarkoittaa. Hän oli sanonut jotakin, ja häntä otettiin näistä sanoista tilille, mutta hän ei saanut oikaista sitä, hän ei saanut sanoa, mitä hän tarkoittaa. Niin. No se pointtihan on siis se, että tämä oman tunnon syytös on niin rankka ihmiselle. Että se vaatii sitä, ettei näitä ääniä, näitä ristiriitaisia ääniä, näitä eri ääniä siis ei saisi ollenkaan olla. Eli täytyy täysin sensuroida. Ja sen tehden tämä Aki Ruotsalainen on tarkoitettu tämmöiseksi pelotteeksi, varoittavaksi esimerkiksi, joka tarkoituksena on vaientaa yksinkertaisesti. Kaikki sellainen puhe, joka voisi herättää ihmisestä tätä syyllisyyttä. Ja nyt sitten se ansa, mihin me kristittyinä voidaan mennä, on se, että me annetaan tämän pelotevaikutteen vaikuttaa itseemme ja kuvitellaan, että jos me nyt vaietaan, niin sitten kaikki kääntyy hyväksi. Mm. Eikä tajuta sitä, että jos me nyt ollaan hiljaa, niin sitten tämä totalitaristinen ote vahvistuu koko ajan. Eli siis toisin sanoen, se on vähän sama ilmiö kuin kun se pieni poika huutaa, että keisarille ei ole vaatteita. Niin se riittää, että kaikki tajuaa, että sille ei oikeasti ole vaatteita. Niin. Että nyt kun puhutaan, että se on tasa-arvoa, kun lapselta riistetään oikeus ja isään ja äitiin. Miten se voi olla tasa-arvoa, että lapselta riistetään hänen perusoikeutensa? Mm. Tai miten se voi olla ihmisoikeus tappaa lapsi äidin kohtu? Miten voi olla lapsen tappaminen olla ihmisoikeus? Mm. Siis nämä on järjettömiä myyttejä, mutta ne elää vaan sillä, että estetään vastakkaisten näkemysten. Tai niin kuin nyt Soini protestoi aborttia vastaan, niin nostetaan niin kova kampanja, että se toimisi pelotevaikutteena, saataisiin vaiennettua kaikki tällaiset äänet. Yksi, mitä tässä käytetään tässä, on se, että se ilmaistaan näin, että sanotaan, että ei saa loukata. Ja sanotaan, että tuo puhe, vaikkapa nyt abortista, se loukkaa. Tai tuo keskustelu ylipäätään jostakin seksuaalista suuntauksesta, se loukkaa. Niin mitä ajattelet tästä, että miten semmoinen keskustelu voi olla mahdollista, jos aina kun sinä sanot jotakin, mistä minä en pidä tai mitä mä en halua kuulla, niin mä sanon vaan, että toi loukkaa mua, niin keskustelu puhalletaan heti niin kuin poikki. Sehän on niin kuin mahdoton keskustelu. Että pitäisikö meidän sietää, siis ihan aloittain itsestäni, niin, joka olen myöskin saanut sitä kokea, että loukataan julkisesti, kun puhutaan itsestä, niin pitäisikö sitä kuitenkin vähän sietää, jotta se keskustelu on mahdollista? Niin nythän on mielenkiintoista siis se, jotka nyt esimerkiksi Alf Rehn protestoi sitä Aki Ruotsalan kommenttia vastaan. Ilmeisesti just tällä logiikalla, että ei saa loukata, niin sitten hän loukkaa henkilökohtaisesti Päivi Räsästä. Puhuu solvaavasti hänestä, että tämä on niin kuin veruke tämäkin siis, että ei saa loukata, koska sehän lähtee siitä, jos ei saisi loukata ketään tai ei saisi tuoda esiin sellaisia näkökohtia, jotka saattaisi vaikka jonkun vaikka mun elämän niin kuin arvostelun kohteeksi, niin silloinhan mä en voisi kehittää itseäni. Siis kaikki arvosteluhan on ainoa tapa, jolla siis yhteiskunnassa voidaan niin kuin kehittää meidän elämäntapoja. Ja sitten se tällainen ilmapiiri, nythän sitä monet
propagandatutkijat on siis kiinnittänyt siihen huomiota, että nyt kun ajetaan jotakin asiaa läpi, niin kuin nyt ajetaan tätä uutta seksuaalikasvatusta, uutta seksuaalinäkemystä, sukupuolinäkemystä, niin koska ne on hyvin heiveröisellä pohjalla niin kuin asiallisesti. Asiallisestihan niille ei löydy tukea tosiasioista, kun tosiasioiden mukaan ja tutkimuksen mukaan lapsi voi parhaiten isä ja äidin, biologisen isä ja äidin eheässä avioliitossa, joka edellyttää seksuaalisuuden elämän rajoittamista avioliittoon yksinkertaisesti. Mutta kun tämä on se tosiasia on vaan niin vastenmielinen ihmisille, niin silloin tietenkin se loukkaa, siis, koska se herättää sen mun syyllisyyden. Mutta niin kuin Ryan Anderson sanoo, että demokratia edellyttää sellaista keskustelua, jossa me kestetään sitä, että mua loukataan. Koska kyllähän nyt kristittyjäkin täytyy voida arvostella, koska meissä on paljon vikoja. Eihän me voida paita siihen, että mua loukkaa, jos puhutaan kristittyjen ulkokultaisuudesta ja välinpitämättömyydestä ja kaikesta tällaisesta, vaan sitä vartenhan se kritiikki tarvitaan, että mekin voitaisiin tiedostaa omat vikaamme. Eli tämmöinen kritiikin tukahduttaminen tämmöisellä loukkaamisen verukkeella samalla, kun systemaattisesti solvataan vastapuolta. Eli se oma vihapropaganda on jotenkin sitten niin kuin suvaitsevaista sitten. Niin sehän on totalitaarinen menetelmä. Tällä tavallahan toimittiin justissa totalitaarisissa systeemissä. Oli se sitten natsismi tai kommunismi, niin siellähän ne vastustajat, niitähän solvattiin täysin häikäilemättömästi. Mutta niiden pienenkin kritiikkisysteemiä kohtaan, niin se oli rikos. Eikö niin, että jos ajatellaan, että joku ihminen, kristitty tai joku kuka tahansa muu, asettaisi itsensä tällaisen kritiikin niin kuin yläpuolelle, niin kuin sanoit, että minua ei saa kritisoida, niin hänestähän tulee käytännössä tämmöinen diktaattori, koska nehän on juuri sellaisia, että kukaan ei saa heitä arvostella. Ja niin ensimmäinen asia, niin kuin sanot, että ei voi kehittyä ihmisenä, ellei ota vastaan negatiivistakin palautetta. Mutta toinen asia on se, että minähän olen silloin käytännössä diktaattori. Mutta miten asia ratkaistaan sitten, kun molemmin puolin loukkaannutaan? Sitä kaikki keskustelu loppuu, koska on kaksi diktaattoria, jotka kummikkaan ei saa niin kuin arvostella toisiaan. Eli tässä on juuri se... Jeesuksen evankeliumin voimahan tulee juuri siinä, että se luo sellaisen kulttuurin, jossa puhutaan niin kuin syntiä vastaan ja samalla julistetaan syntiselle anteeksiantamusta. Mm. Eli siis, että meidän täytyy olla sellainen kulttuuri, että täytyy voida puhua syntiä vastaan, täytyy voida puhua vääryyksiä, epäoikeudenmukaisuuksia vastaan, täytyy voida arvostella elämäntapoja samalla, kun me pidetään kiinni siitä, että jokaisella ihmisellä on ehdoton ihmisoikeus. Ehdoton oikeusturva, ehdoton ihmisarvo, joka on riippumaton hänen moraalisista ominaisuuksistaan tai kaikista hänen ominaisuuksistaan. Niin. Eli nämä kaksi asiaa, mutta mä luulen, että siinä pohjimmiltaan on siis, se on niin kuin ratkaisematon ongelma ihmiselle ilman Kristuksen sovitustyötä. Että jos ei sitä ole, sitä anteeksiantamusta, niin mitä vahvemmin ihmiset ikään kuin kampanjoi vaikka oman seksuaalisen elämäntapansa turvaamiseksi kaikelta kritiikiltä. Eli siis mitä vahvemmin ne torjuu sen oman syyllisyytensä, niin sitä voimakkaammaksi se syyllisyys kasvaa juuri torjunnan takia. Eli kaikkein helpointa olisi kuitenkin ihmiselle niin kuin kohdata se oman tuntonsakin todistus. Ja kohdata se tosiasia, että ei me olla täällä maan päällä kuin ihan lyhyt aika. Ja sitten tulee Jumalan tuomio. Sinä uudessa kirjassasi, joka minulla on tässä, seksuaalivallankumouksen uskonnolliset juuret, niin sinä puhut myöskin tästä omasta tunnosta ja puhut siitä, käytät myöskin Lutherin tekstejä, jossa hän juuri puhuu tästä, että kun laki julistetaan meille, Jumalan vaatimukset ja laki, niin se herättää meissä tietynlaista niin kuin vihaa ja tämmöistä torjuntaa. Mutta meidän tulisi kuitenkin niin kuin kuunnella sitä, mutta sitten meidän tulisi paeta juuri Kristuksen sovitustyön turvin, koska hän ei vaadi meiltä mitään. Hän antaa anteeksi ja hän on sovittaja. Ja se on mielenkiintoista, että jopa tämmöinen lesbofeministi kuin Sheila Jeffries, niin
kirjassa Gender Hurts, niin hän tuo esille sen, että ihmiset, kun ne ei kestä sitä syyllisyyttä vaikkapa omasta seksuaalisesta käyttäytymisestään, niin ne luo jonkun kertomuksen, mystisen kertomuksen, tai siis tavallaan niin kuin mystisen kertomuksen, esimerkiksi tämän kertomuksen, että ihminen on voinut syntyä väärään ruumiiseen. Hänen mielestä se on tällainen mystinen kertomus, jolla ihmiset pyrkii vaan antamaan semmoisen kunniallisen ikään kuin kuvan omasta elämäntavastaan, jonka edessä he kokee sitten syyllisyyttä. Että hirveän paljon tästä meidän vallitsevasta yhteiskunnallisesta propagandasta ja mielikuvista, niin pyörii tämän sen ympärillä, että ihminen voisi kokea olevansa hyvä ihminen samalla kun se elää niin kuin se haluaa. Mutta niin kuin Luther just tuo esille, niin tässä tulee se ero juuri, että samalla, että jos mä otan oman tuntoon sen, että niin kuin sinne mun oman tunnon alttarille pirskotetaan sitä Kristuksen verta, jossa mä saan rauhan, niin sitten mä kestän sen lain. Niin kuin, se ei tule mun oman tuntoon asti, se tulee mun niin kuin järkeen ja ymmärrykseen. Ja mä voin siellä niin kuin tiedostaa, että tässä on se ihanne. Ja tämä ihanne on oikea. Niin. Ja mun pitää koko ajan tavoitella sitä ja koko ajan tunnustaa syntini, että mä en tavoita sitä. Mutta sen tähden mä putoan Kristuksen syliin tässä tällaisena syntisenä epäonnistuvana. Ja silloin mä säilytän tämmöisen niin uskonpuhdistuksen kulttuurin vahvuus on juuri tässä valtavassa realismissa, että mä saatan elämässä niin kuin tehdä katastrofaalisia syntejä, tosi pahoja. Mä voin langeta tosi syvälle, tehdä tosi paljon niin kuin pahaa kristittynäkin. Mutta mä siinä tilanteessakin, niin mä voin tipahtaa siihen Kristuksen anteeksi antamuksia ja ymmärtää, että niin, että tällainen mä olen. Ja mun ei auta muuta kuin katsoa silmästä silmään, että mitä mä oon tehnyt. Ja että mä oon itse siihen syyllinen, mä voin äitiä siitä syyttää. Enkä mä voi syyttää, että mä oon syntynyt tällaiseksi. Ei mä oon luotu tekemään pahaa. Että kyllä se on minä, joka teen sen pahan. Tämä, mihin nyt viittaat ja mihin aikaisemmin viittasit, niin sehän kiistetään kanssa paljolti tänä päivänä, että sanotaan, että jos mä kritisoin sun elämän tyyliä tai valintoja tai sun näkemystä, niin mä kritisoin silloin myöskin sinua, mutta niin kuin henkilökohtaisesti ja sun persoonas ja tekijä sun olemassaolo. Mutta eikö ole mahdollista, että niin kuin Raamatussa on selvää, että syy miksi Jumala julistaa meille lakia on myös lainjulistus perustuu hänen rakkauteensa. Hän rakastaa meitä ja siksi hän kertoo meille, vähän niin kuin lääkärinkin jos menee, niin eihän sitä voi millään ajatella, että nyt sä et saa sanoa mitään sellaista, mikä niin kuin arvostelee mun elämäntyyliä tai loukkaa mua tai mitä. Jos hän näkee, että mulla on nyt pakko sanoa, että jos sä jatkat tuolla tiellä, sä elät noin, niin sä tulet sairastumaan vielä pahemmin. Niin on mahdotonta, jos mä en suostu kuuntelemaan mitään sellaista, joka arvostelee mun elämäntyyliä, vaan heti vien sen ikään kuin siihen persoonaan. Mutta toisaalta onko niin, että kun vain kristillinen usko sanoo, että sinä olet luotu ja siksi mittaamattoman arvokas, mutta sinä olet myös langennut ja siksi sinussa on arvosteltavaa, niin onko mitään muuta peruste? Ja sitten vielä sanoo, että Kristus on kuollut niiden syntien puolesta, että mä voin saada anteeksi. Mistä muualta löytyy tällainen perusta toisaalta ihmisen arvolle ja toisaalta sille, että hän voi moraalisesti myöntää virheensä ja kasvaa? Niin nythän meidän kulttuuriongelma siis on se, että kun kristillisen käsityksen mukaan mun identiteetti on se, että mä oon luotu Jumalan kuvaksi ja mä oon Kristuksen lunastama. Mutta kun tämän seksuaalivallankumouksen mukaan, siis Sigmund Freudin mukaan, ihmisen ydin on tämä seksuaalisuus. Ja jos se on mun ydinidentiteetti, tämä seksuaalisuus, niin silloin jos joku kritisoi sitä mun ydin, siis seksuaalista elämäntapaa vastaan, niin silloin ihminen kokee, että hänen ydinidentiteettiä kritisoidaan. Mutta silloin tässä on siis se niin kuin, mitä ihmiset ei ymmärrä, on se, että mä määrittelen mun seksuaalisen elämäntavan mun ydinidentiteettiksi, niin sehän on yksi muoto sitä mun torjuntaa. Että sillä mä pyrin suojaamaan sen oman syntini.
Eli toisin sanoen, että jos mä määrittelen, että tämä mun seksuaalinen elämäntapa, niin on se, mitä mä niinku perimältä olen ihmisenä. Jos joku kritisoi sitä, niin se kritisoi mun ydinihmisyyttä. Niin tämä on just yksi osa sitä sellaista puhetapaa, jolla mä yritän suojata itseäni siltä synnin tunnalta, jonka mä kestän silloin, jos mä tajun, että minulta on luotu Jumalan kuvaksi. Joka siis, seksuaalisuus on yksi osa sitä Jumalan kuvaa tietysti, mutta se nimenomaan seksuaalisuus naisen ja miehen avioliitossa, joka on siis kuva kolminaisuuden rakkausyhteydestä. Avaan vielä tätä vähän enemmän, että kun sanotaan, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi ja siksi arvokas ja sitten hän on Kristuksen lunastama, niin tämähän on sellainen absoluuttinen arvo, joka koskee kaikkia ihmisiä, eikö totta? Niin, nimenomaan. Riippumatta hänen elämäntyylistään, valinnoistaan, epäonnistumisistaan tai muista asioista. Ja nimenomaan, ja sitten se, että me sanotaan, että joku seksuaalinen elämäntapa on syntiä, niin, ja sitten jos mä koen, että mä olen syntinen, mä olen suuri syntinen, sillä alueella, niin samallahan mä koen, että Jeesus rakastaa mua erityisesti, koska hän on sovittanut ne mun suuret syntini. Mm. Että mitä suurempia syntejä mulla on, niin sitä suuremman uhrin hän on tehnyt minun puolestani. Eli että se mun suuret syntini ei siis vähennä mun ihmisarvoa, vaan ne lisää sitä juuri tätä kautta, että mä niiden kautta näen sen vapahtajan rakkauden mua kohtaan, sen suuruuden. Mä kerran kuuntelin semmoista keskustelua, jossa eräs henkilö protestoi ja sanoi, että se on ihmisen loukkaamista, jos sanotaan häntä syntiseksi. Toinen sitten siihen sanoi siinä keskustelussa, että ei kun se on hänen kunnioittamistaan. Että hän on Jumalan luoma ja mä kunnioitan häntä ihmisenä ja sellaisena, joka voi tehdä valintoja, kun mä pidän häntä moraalisesti vastuullisena. Jos mä en pidä jotain ihmistä ollenkaan moraalisesti vastuullisena, niin se ei ole kunnioittamista. Et Viktor Frankl, joka oli siis juutalainen psykoterapeutti, joka oli nuorena Auschwitzissa vankina, niin hänhän oli sitä mieltä, että juuri tämä jännite, siis sen, että minkälainen minun pitäisi olla ja minkälainen minä olen, niin se jännite on siis ikään kuin ihmisen kypsyyden osoitus, että mä voin elää siinä jännitteessä. Eli että mä hyväksyn sen, että se millainen mä olen, ei ole sama asia kuin se millainen mun pitäisi olla. Että mä koko ajan elän tässä moraalisessa jännitteessä. Ja sitten jos mä kiellän tämän jännitteen, niin silloinhan mä taannun ihmisenä. Koska mun häviää se semmoinen keskeinen niin kuin kehitysvoima. Ja hän kritisoi natsismia juuri siitä, että se katsoo, että ihminen on tämmöinen viettiolento, jolloin sitten voidaan perustella erilaiset kielteiset käyttäytymisen muodot. Yksi tällainen kysymys, mitä varmaan kaikilla ihmisillä on, on se kysymys ja se pelko, että ei ole rakastettu. Että jos mä myöntäisin, että minun elämässäni on vähän ryksiä ja jotain, mitä Jumala sanoo sanassaan synniksi. Koska tämähän on mielenkiintoinen tämä syntikeskustelu siinä mielessä, että vaikka me lakkaisimme sanomasta ketään koskaan, edes itseämme tai toisiamme ketään syntiseksi, niin Raamattu kuitenkin tekisi niin. Melkein tekee mielessä joka sivulla, mutta lankemuksen jälkeen jatkuvasti Jumala muistuttaa läpi vanhan ja uuden testamentin, että me ollaan syntisiä. Ja sitten se suuri kysymys, että rakastetaanko minua silti? Ja eikö Raamatun koko ydinsanoma voidaan kiteyttää tähän, että silti, vaikka me lankesimme koko ihmiskuntana, niin Jumala rakastaa meitä ei vain sanoilla, ei vain jotenkin asenteella, vaan Kristuksen sovituskuoleman näyttää miten paljon. Et nythän tämä rakkauden tarve on se, mikä hyvin vahvasti ohjaa ihmisten käyttäytymistä. Et jopa siis jossakin tapauksessa tämmöiset nuoret, joilla on kokee olevansa toista sukupuolta, niin senkin taustalla saattaa olla rakkauden tarpeita. Esimerkiksi kerrotaan tämmöisestä pojasta, jonka äiti oli joskus raiskattu nuorena. Äitillä oli tytär ja poika. Ja sen oli helpompi rakastaa sitä tyttöä kuin rakastaa poikaa.
niin se poika sen tähden, että se tavoitteli sitä äidin rakkautta, niin sekin halusi tulla tytöksi. Että se terapiassa sitten paljastui. Ja sitten se äitikin alkoi käsitellä sitä omaa traumaansa. Eli siis nämä, kun mekin nyt on luotu semmoinen myytti, että joku on voinut syntyä väärään ruumiiseen. Ei kukaan ole syntynyt väärään ruumiiseen, mutta että joku lapsi on voinut traumatisoitua jollakin tavalla. Tai jäädä jollakin tavalla, siis johtuen tästä ihmisten elämän niin kuin rajallisuudesta, niin kokee vaikka tämmöisen, että hän voi olla rakastettu vain, jos hän on toista sukupuolta. Ja Raamattu sanomaan se, että me olemme rakastettuja juuri sellaisena kuin me olemme. Niin ja se on se tärkein, se kasvatustavoite, että sen sanoman sai sanottu lapsille. Niin. Se on kaikkein tärkein asia, kun me kasvatamme. Niin, koska se on se eheyden perusta. Ja sillä perusteella voi sitten niin kuin kohdata realistisesti melkein mitä vaan elämässä. Niin ja sen rakkauden varassa ihminen uskaltaa kohdata sen kritiikin. Niin. Koska mä oon rakastettu joka tapauksessa. Kiitos tästä muistutuksesta, professori Tapio Puolimatka. Ja haluan vielä lopuksi suositella kirjaasi Seksuaalivallankumouksen uskonnolliset juuret. Kiitos teille hyvät katsojat. Tuohon on hyvä jäädä, mihin Tapio lopetti, että me olemme rakastettuja sellaisina kuin me olemme myös sinä. En tiedä ketä siellä ruudun takana, mutta sen tiedän, että olit kuka tahansa, Jumala rakastaa sinua sellaisena kuin olet. Ja Kristus on kuollut sinun puolestasi. Siunattua viikkoa, nähdään taas viikon päästä Cafe Raamatussa. Minun nimeni on Leif Nummela, teen Cafe Raamattu-ohjelmaa. Jos tästä ohjelmasta on ollut sinulle jotakin iloa ja hyötyä, niin voisitko ajatella tukevasi tätä kristillistä televisiotyötä? Jos voit tehdä sen, niin voit antaa lahjasi ruudussa näkyvään tukinumeroon soittamalla 0600 101 77. Yhden puhelun hinta noin 12 euroa. Voit myös antaa lahjasi ruudussa näkyvälle pankkitilille viitteellä. Edelleen iloa ja siunausta elämääsi.